Hei taas. Tämän illan aihe on monipuolinen ja mielenkiintoinen. Sitä on ehditty meiltä usein jo toivoakin. Aiheena on nimittäin tee. Tervetuloa taas Bon Appetitin seuraan ja nauttimaan teetä kanssamme. Ennen kuin päästään näin pitkälle, että on kupissa ihanaa aromaattista teetä, on syytä selvittää muutamia seikkoja. Hannu, missä päin maailmaa teetä viljellään? Teetä viljellään Kiinassa, Japanissa, Intiassa, Ceylonilla, Keniassa ja jopa Etelä-Amerikassa. No entäs minkälainen, äkkiä arvaat, niin minkälainen se maasto pitää olla, missä tee viihtyy? Yleensä ylänköalueella kasvaa paras mahdollinen teelaatu, mutta myöskin tasaisilla alankomailla. Onko kasvupaikalla mitään vaikutusta teen makuun? No kyllä, kyllä sillä on yhtä paljon vaikutusta kuin viineilläkin, että teetä voi verrata hyvin viinien maailmaan. No Hannu, sanopas nyt, onko tee pensas vai puu? No se on pensaaksi leikattu puu. Monimutkainen, mitä se tarkoittaa? No, esimerkiksi kiinalaistyyppinen teepensas tai teepuu voi kasvaa jopa 10 metrin korkuiseksi, mutta kun se leikataan jatkuvasti tasaisesti ympäri vuoden, niin se pysyy pensaan muodossa ja tuo tarunsaan sadon. Ja mitä osia kasvista käytetään? Kasvinlehdet käytetään, mutta paras tee tulee oksan kärjestä poimittavista nuppulehdistä tai sitten kärjessä oleva kolme ensimmäistä lehteä. Ensimmäinen, toinen ja kolmas FOP. Mutta ennen kuin sitten tee saadaan tähän muotoon, niin tokihan teille tehdään jotakin muutakin. Mitäs muuta vaiheita siinä on? Siinä on nahistuttaminen, fermentointi eli käymisvaihe, rullaaminen ja kuivaaminen. Me länsimaiset ihmiset olemme tottuneet juomaan mustaa teetä, niin sanottua mustaa teetä, ja se on, antaa tämän kullan keltaisen ruskean värin, ja se on fermentoitua teetä, se on käytettyä teetä, kun taas Kiinassa, Japanissa ja joissakin Lähi-idän maissa juodaan vihreätä teetä. No sitten itsehän olet kiinnostunut maustetuista teestä. Käytetäänkö tässä nyt mustaa teetä vai vihreää teetä? No tässä käytetään pohjana mustaa teetä, johon lisätään sitten kasvien, hedelmien uutteita, luontaisia uutteita. Ja niistä saadaan näin ihanan tuoksuisia teetä sitten. No eihän me tähän nyt haistelemaan jäädä, vaan sä oot luvannut myös, että mä saan pääsen jo tässä vaiheessa maistelemaan erilaisia teetykkejä. Kyllä pääset. Eli tuumasta toimeen. Teen maisteleminen vaatii omat esivalmistelunsa. Mistä sä aloitat tämmöisen maistamisen? Mitä tähän tehdään ensin? No, teen maistaminen aloitetaan kuivan teen, teelehtien arvioinnista ja punnitaan tähän vaakaan oikea määrä lehtiä. Sanopa mulle nyt, miksi sulla on tommonen vaaka? No, tämä on oikeastaan peruja vanhoilta ajoilta ja nykyään kun ihmiset menee kuuhun ja tekee kaikkea teknistä, niin vielä on käytössä vanhoja välineitä, jotka voisi olla ehkä kätevämpiäkin, mutta tämä on kaikkialla maailmassa. Se on kaunis. Kuinka paljon sä laitoit tuohon teetä? Minä laitoin siihen 3 grammaa teetä. Noin, sitten kaadetaan kuuma vesi päälle. Se meni sinne päin ja näihin astioihin ja mitataan. Lähdetään tästä pisteestä mittaamaan haudutusaika. Kuinka pitkä se on? Se on 3,5 minuuttia tässä tapauksessa, mutta se voi olla myöskin 4 minuuttia. Mitä sä nyt oikein haet siitä? Mitä kaikkia piirteitä? Pohjatee arvioidaan tässä
jos kysymyksessä on maustetut teelaadut, arvioidaan myöskin sitten näiden aromiaineiden keskinäiset suhteet. Ja jos luodaan uutta tuotetta, niin testataan sitten, että mitä lisätään, mitä mahdollisesti poistetaan. Äskeisen maistamisen jälkeen onkin hyvä hetki todeta se, että kaikki tämä työ tehdään sen takia, että me saisimme nauttia hyvästä teestä. Totta. Sirpa, minkälaista teetä Suomessa on tarjolla? No suomalaisethan on aivan erikoisessa asemassa. Meillä saa maailman parasta teetä. Samalla lailla kuin kahvissakin. Todella hemmoteltu. Sanot parasta teetä, mitä se tarkoittaa? No meille tuodaan huipputeelaatuja, aivan upeita. Laatuja Suomessa siis tämä kauppa käydään vielä kunnollisella teellä. Onko tee eri teelaaduilla, niin onko niillä oma laatuluokituksensa vai mistä sen tietää, koska ollaan huippulaatuisen teen kanssa tekemisissä? No teellä on samalla lailla laatuluokitukset niin kuin viinillä tai tupakalla. Monella raaka-aineella on omat laatuluokitukset ja se on oikein vanhat perinteet siinä teen laatuluokituksessa. No, miten Sirpa yleensä sun mielestä teen juomiseen pitäisi suhtautua? No, se on semmoinen kevytkenkäinen juoma, mutta kuitenkin jos ajatellaan sitä, että teepoimijat ja muut näkee sen kanssa hurjasti vaivaa ja tekee, riippuu sitä, mitä teetä juo. Nyt jos ajatellaan, että juodaan tämmöistä vuosikertaviiniin verrattavaa upea tai FOP-tason teetä, niin silloin tietysti toivoisi, että juoja suhtautuu siihen vakavasti ja maistelee ja nauttii. Mutta teetähän voi juoda vaikka 30 kuppia päivässä. Että siinä ei ole mitään tiettyä hetkeä tai tiettyä tilaisuutta? Ei ollenkaan. Esimerkiksi Valamon luostarissa kerrotaan sellaisesta munkista, joka juo 40 kuppia päivässä. Sanoit tuossa FOB. Mitä tarkoitit sillä? No on teepoimijattaret noukkii ainoastaan nupun ja kaksi seuraavaa lehteä teepensaan ylimmät osat. Ja ne on kaikkein aromaattisempia ja niissä on myöskin eniten teiniä. No sitten, mitä sä teen kanssa tarjoaisit? Siis sokeria, käykö hunaja? Sokeria tietenkin ja nythän on tämmöistä mukavaa myöskin ihan teetä varten tämmöistä omaa ruskeata sokeria. Sitten hunajaa voi käyttää. Hunajiahan on eri makuisia ja niistä tulee kyllä aika kovastikin aromia, että sitten täytyy miettiä sitä, että mikä maku on päällimmäisenä, että onko se teemaku vai sitten se hunajalla. Korostuisiko se vielä enemmän sitten tämmöisissä maustetuissa teissä, että hunaja saattaa olla jossakin tilanteessa liiankin voimakas? Niin, maustettuun teihin hunaja käy kyllä hyvin, mutta sitten näihin hienoihin, esimerkiksi aamiaisteessä tai sitten tässä Darjeelingissa, niin ehkä hunaja silloin ei ole paikallaan. No entäs vadelmahillo? No vadelmahilloahan Gruusiassa esimerkiksi käytetään teessä, että se on oikein kiva idea. Että siinä tee on siinä mielessä mukava juoma, että siinä on jokaisella mahdollisuus käyttää mielikuvitusta ja tehdä ihan semmoista kuin itse tykkää. Mikäs tämä nyt sitten on? Näitä on tässä kaksikin, niin voidaan kummakin tässä pyöritellä. Joo, tämä on teekylpy. Teekylpy? Joo. Tarkoittaa mitä? Tarkoittaa, että yksi pallero kerrallaan otetaan kiehuvaan veteen ja annetaan hautua ja sitten voi laittaa vaikka jalat sinne. Ja sitten täällä on vieläkin ehkä oudomman näköinen tämmöisen kauniiseen rasiaan pakattu. Mikäs ihme tämä on? Tämä on tuotsa, eli pääskysen pesä. Ja tämä on prässättyä teetä. Tämä on riisin kanssa prässättyä teetä. Ja tämän väitetään alentavan kolesterolia. Ja kuinka sitä nautitaan? Tästä ihan murretaan palasia ja keitetään teetä. Oletko kokeillut, mikä vaikutus sillä on? No se on ainakin hyvän makusta teetä. Ja sitten meillä on siellä vielä kolmaskin esine. Mikäs tuo on? No tämä on teetiili. Tämä on myöskin prässätty tämmöisestä. Se on teetä, joka on jauhettu hienoksi ja sitten siitä on tehty tämmöinen briketti. Ja siinä on teetilan oma leima tässä päällä. Ja takana sitten on tämmöisiä merkintöjä ja tätä voi käyttää maksuvälineenä. Jaha, tämä ei ole nautittavaksi ollenkaan vai? On. Se siis murretaan näin kaunis esine. Kyllä. Voi harmi. Joo. Sitten Sirpa, tätä perusteetä, sitähän maustetaan monella eri tavalla. On karhuvatukkaa, on jouluteetä, on monenlaista. Miten sitten yrttiteet ja erilaiset hedelmäteet? Niin, tällaisia hedelmähaudukkeitahan on ja niitä voi käyttää teen tapaan. Tehdä mutta kyse juomia. Ei siis ole varsinaisesti tee. Ei, teepensas on se kasvi, yksi ja sama kasvi, mutta samalla tavalla voidaan tehdä esimerkiksi ruusunmarjasta ja muista tämmöisiä juomia. Joo. Ja ne on yleistynyt Suomessa hurjasti, että ihmiset on löytänyt myöskin ne. Ja on myös yksi vaihtoehto on. Sitten.
jos ei halua juoda tätä teepensaanlehteä. Sirpa, kiitän sinua oikein mukavasta ja rauhoittavasta teehetkestä. Kiitos ja hyviä teehetkiä muillekin.